No niin, tässä lyhyt demo siitä, kuinka tehdään puhelinhaastattelu tällä uudella QEP-versiolla. Ja jotta puhelinhaastattelu toimii, niin tarvii olla QEPstä tosiaan tämä uusi versio, ja sitten pitää olla DNAlta tilattu SIP-liittymä, ja sen jälkeen Appelsiini tiputtaa tämän SIP-toiminnallisuuden, joka siis näkyy täällä alakulmassa näinä painikkeina. Eli puhelu tehdään yksinkertaisimmillaan niin. Painetaan call-painike, syötetään numero. Sitten kun on vähän aikaa syötelty numeroja, niin ne numerot muistetaan, ne jää talteen. Ja kun se numero on siinä näkyvissä, niin riittää kun painetaan call-painiketta. Ja puhelu näkyy, mihinkä soitetaan täällä. Ja vastaanottajalle näkyy 093542 alkuinen numero, mistä puhelu tulee. Ja heti kun on vastattu tähän puheluun, niin sen jälkeen voidaan nauhoitus alkaa välittömästi, kun puheluun vastataan. Jos haluaa lopettaa puhelun, niin se tehdään aina hang upin kautta. Näin. Jolloin sulla on 2 erillistä failia, jossa toisessa on se haastateltavan ääni ja toisessa sun oma mikserillä äänitetty äänesi.